Dori, ja se on Hiphei tätä Kuhmosta, ja tässä ollaan Pajakkakosken rannalla. Tästä näette vähän veden korkeutta, jos tänne olette tulossa. Että ihan hyvällä korkeudella minun mielestä. Tuolla on nuoria kalastajia. Siellä näkyy harria oleva siiman päässä jatkuvasti. Mutta ei niistä sen enempää. Mutta joo, koetetaan nyt arvoa tuossa arpoanne spintuupit. Ja tyttö tuossa selaa näitä kommentteja. No niin, siitä ylös alas. Sitten stoppat sormella yhteen kohtaan. Ja siinä on ensimmäinen voittaja. Mitä siinä lukee? Ylempi vai? No eikö se ole no se on just siinä peukalo alla. Erik Maatta. Elikkä Erik Maatta. Sulle lähtee yksi spintuve paikki. Sitten jatketaan rullausta, rullavaihan läpi sitä kokonaan. Nää on sekaisin nämä kommentit siellä. Sitten pysäytät taas johonkin. Vesa Eskola. Elikkä Vesa Eskola. Sulle lähtee sitten toinen spintuve paikki. Ja sitten vielä rulla nyt kunnolla edestakas siitä. Edestakas. Kuka saa sen kolmannen spintuve paikin? Ja se löytyy... Jerry Huhtala. Elikkä, sulle lähti sitten se kolmas spintuupipaikki. Ja sille erälle henkilölle, kelle lupasin, niin laitan myös hänelle sen sitten tulemaan, kun vien nuo kaikki samalla postiin tuossa noinikkaasti. Voi olla, että menee ensi viikkoon ennen kuin saa postiin, mutta älkää hätäilkö, että siinä oli voittajat. Voittajat ja... näin poispäin. Tässä nyt tultiin katsomaan sitten oikeasti tää vedenkorkeus, että pitää tulla harria tänne tässä joku päivä. Miten nyt säät salli, että ukkosta on ollut joka päivä, niin ei oo päässyt nyt oikein kalaa. Mut ei siitä sen enempää. Niin, että ei kun vaan onnea voittajille ja laittakaahan niitä yhteystietoja sähköpostiin jokijorma76@gmail.com. Niin mä pistelen ensi viikolla sitten ne teille postiin ne spintupipaikit. Mut ei mitään vielä kerran. Onnea voittajille. Laittakaa yhteystietoja. Mutta näihin kuviin ja tunnelmiin. Se on moro.